mitään rajaa, me voidaan käydä käänteen, jos me halutaan. Kyllä siellä puhutaan, se on maita. Mutta me puhutaan, mitä me halutaan Janina. Joo, tässä koko ajan. Miinus. Lala, Aina sekaisin. Ei Janina pelaa Janina. Janina. Nautti vaan. Nyt seuraava. Mä vaan ajoin ja totesin, nyt jäi sutiin. Eli kaikki muut paikat meni suunnilleen. Eli että et vaan alita Tomin pisteitä, niin päätit ottaa pakin. Kohtaa meni vähän sivuun se linja. Tää ei välttämättä, että se lähti vääntää ihan omiin. Hyvän näköistä vei. Tos meinasit jää kiinni. Otti se takaa. Tosi hyvä. Sitä aina vitosen. Siis olutta 5 Euro. Oi! Kato Bluetoothin päälle. Ei kun se tulee niinku, mä en tiedä mistä se johtuu. No sulla se kuuluu vähän niinku nimeen. Koska se teki sen sillä Novakilla. Mitä sä voit tehdä tollasia säkäreitä? Onko sulla harjaton kone? Ei. Ainoa millä mä oon saanut pakki. Ainoa millä mä oon saanut radiohäiriötä spektrumisysteemeillä, niin harjaton ilman konkkaa ollenkaan. Ei pitäis olla niitä, noin pitäis olla häiriöherkkä. Ajaa päin määrä. Mulla on nippus täällä virtajohonkin antennilla. Just niin kun mä tiedän, että ei pitäis koskaan olla signaalia ja sähkö lähellä. Plus se antennilla on motin alle. Elikkä mulla on just niin kun ei pitäis olla. Se voi hyvin olla, että niillä on merkitys. Onko se tennispallon puolikas tiellä? Voidaan me siitä. Jos viittis. No sä siirsit itse. Sillä tuli 20 sillä kortilla. Joo. Elikkä mä ostin tämmöset niinku ihmisen sun hyvin. Tampereella mä kokeilin. Noi Badlandsit, ja mä kävin kokeilemaan. Ei vittu, nämähän on saatana kun ne vittu 3 racing. Nää on ihan muuta. Mitä ne jätkät niinku? Nää on siitä auto-alusta kiinni erilaiset. Ei tää on niinku puolta. Ei mitään rataliimaa laiteta renkaisiin. Juu, kyllä. Ainakaan mattoliimaa. Niin. Lähtenyt pitoaineelle. Joo. Mä kokeilin tätä itse. Matto. Sitä pitoainetta laita hamereille. Toimi muuten matolla ihan Mitä? Mega. Se on kyllä sitten jo ainakin ilta. Katsopas mistä laalaa ajaa. Se kyllä osaa saa. Onko se nyt homemade? Ei, mä ajoin tosta samalta vaan. Oot tästä pullonkorkki juttunut joka rata. Mulla on vähän sama fiilis siitä. Mistä? Se ei oikeesti sanoa niin hyvä, jos se Kalesta. Puupiisellä on perhonen olkapää. ajaa tuolta. Mikä perhosen houkutin säkin oot? Sulla on jo 4 perhosta sun päällä. Mä en viitti paljastaa mikä se salaisuus. Sä haluat pitää perhosta. Se on se vanha välittänyt viina. Västi, älä nyt kaikkia salaisuuksia. No ei nehän. Laitetaan tolleen vähän Tulee pyörin noin takapyörät. Laitetaan tollasta niinku köyhän miehen vaan. No niin. Ai, lähellä. Nousee jo. Nouseehan. Täkkäri. Miksi se nousee? Anna vaan. Kun ei riitä pitoa. 10. Ei riitä maavara. Noin. Hienosti. Magneettimoottorin vieressä. Se oli noin helppoa. Joo, okei, joo. Ilmeisesti. Vähän tosta olisi pitänyt mennä. Hei. No, oi. Ättäkö? Soit sait sukkelaa. Ne kävi kiertää tuolla Tomin autolla ja tuli takaisin. Tuli kahvilla selville. Näin, me olemme sen puutinneet. Ai, mä pentelin, mä vetin liian tiukan. Joo. Sitten jos siinä antaa lämää. Ei aivan koska tiukka päivä. Päivällä kävi lauantai kisaan. Loistavaa, hienosti. Tykkimäelle ja lehdistö jäi päälle. Se löi yhtäkkiä vaan pohjaa. Oliko tämä paha vai? Sehän on jo vaan tasaisella kaasulla ylös. Mikäs se on?
Unoparissa tähän vasta radioon. Melko lähellä menee, mutta vielä menee. Posti. Tuossa Kalle juttu menossa tuolla. Se on Kalle juttu. Miettii ketkä sä olet liikkaa. Oliko se tuomari? Onko se nyt silleen, että se tarkoittaa ja historioja vai kieltä? Nelonen läpi. Sen mä muistan, että miinus 2 tulos. Silloin se Vitonen läpi. kolmonen paikka. Ei katsota vielä tulosta. Niin. Tää oli semmonen oikein. Kyllähän tää meni, mutta se oli hyvä linja. Siitä se olisi mennyt, mutta se meni jälkeen. Ykkönen läpi. Linja. Se ei tuolla. Kerran mä saadaan oikein vittua. Seuraava. Pakki. Kasvonen. Niin se näyttää linja. No kun se on kolmosta. Pakki. Pakki. Terve. Pakki. Mitä selvitä? Täreisellä. Vasemmalla. Pakki. Portti.